come si aveva si fatto viva. Ja munan sisällä vielä. Ai, ootko noussut jo sieltä munasta ulos? Okei. Okay. Se jättitinosaurus tulee. Pidä vaan silmillä. Niin kun sä oot ollut vielä siinä kohtaa, kyllä se tulee sieltä. Se tulee katsomaan, että miten ne poikaset voi. Onneksi ei antanut ruokaa meille. Ei me syödä kuitenkaan dinosaurusvaamojen ruokaa. Kuvaile vähän, mitä sä näet siellä. Mä näen sen emon. Joo. Se kattelee. Voitko antaa nyt mulle? Ja mä näen... Ei Oliver mikään kiinni, sit on kaikki on käyttänyt. Metsää. Nyt katsele ihan läheltä. Joo. Toivottavasti se ei anna ruokaa sulle. Antaa sen. Jaa. Miten tulee toinen?